Lentoaika 13 tuntia 13 kilometrin korkeudessa Helsingistä maailman suurimman metropolialueen sydämeen Tokioon. Tervetuloa kyytiin. Mä oon Juuso ja mä lennän työkseni Airbus A350 laajarunkokonetta. Tänään mä otan teidät mukaan lennolle ja mun 1 vuorokauden layoverille Tokioon. Mutta tää kanava ei ole pelkästään lentämisestä. Tää on niistä hetkistä, jotka tapahtuu ennen ja jälkeen. Niistä, jotka merkkaa mulle kaikkein eniten. Oikein hyvää päivää. Maaliskuu. Mulla kävi tämän vuoron kanssa mun mielestä ihan hyvä tuuri, sillä tänään lähdetään Tokioon, Hanedaan. Ja sen takia hyvä tuuri, että nyt on maaliskuun loppu ja siellä kirsikkapuut kukkii Japanissa ja varsinkin Tokion leveysasteella vietetään tällä hetkellä Hanamia. Nyt ollaan lentokentällä ja ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan mun päivää. Sitten pakataan tälle layoverille. Tokiossa näyttäisi olevan 16 astetta about lämpötila. Mennessä sataa ja sitten toisena päivänä ehkä vähän parempi keli. Tosiaan vähän yli vuorokauden layoveri. Lenkkarit, luottokengät, farkut ja paita, yöpaita ja yösortsit, salikamat, pyykkipussit ja adapteri, toinen työpaita ja lentosukat, pari teepaitaa, yhdelläkin pärjäis, mutta en osaa päättää, niin otetaan 2 paitatakki. Tosta ensimmäinen osio kiinni ja aika täyteistä tosiaan tulee näin vähästä. Sukat, bokserit. Läppärilaukku kylkeen. Sitten tällä kertaa lähtee mukaan järkkäri. Nyt lähdetään tällaisella varustuksella, koska mä käyn porukoitten kautta ennen kuin mä lähden lentokentälle. Tämä aika alas. Ai niin tuota kuuluu. Toinen oli ilmassa. Sitten pukkarin kautta haalarit niskaan. Globot kiiltäviksi. Kuppi flat whitea. Ja passin tarkastuksen läpi portille. Siellä tavattiin miehistön kanssa. Ja koneeseen suunnittelemaan lento läpi. Meitä oli taas 4 pilottia ja lentovuoro ei osunut tälläkään kertaa omalle kohdalla. Laitettiin tuossa tauot aika nopeasti pyörimään ja sittenhän päästiin tuohon etupenkille istumaan. Reitti kulki Pohjoisnavan kautta, sieltä tullaan navan yli ja kierretään tuosta tarkasti tuota Venäjän ilmatilaa. Sieltä Bengalinlahden läpi ja kohti Japania. Näin sitä oli mun tauon aika. Tämmönen pieni koppi tää meidän lepotila on. Saa laittaa pitkäkseen jos haluaa. Ja eihän siellä pitkään ehtinyt taaskaan olemaan. Taas istutaan etupenkillä ja tässä mennään Svalbardin eli huippuvuorten ohi. Ensimmäisen miehistöruuan aika. Mulla gluteenittomat ateriat ja tässä on kalaa, parsaa, perunaa, porkkanaa ja salaattia. Ihan hyvä ateria. Yli 7,5 tuntia lennetty jo. Tossa jää Alaska tonne oikealle puolelle. Ja ei me aina syödä, mutta sitten kun syödään, niin usein on tämmönen hiljaisempi hetki, niin ehtii ottaa kamerankin käteen.
No niin, hotellille saavuttu. Työvuoro kesti sen 15 tuntia. Siihen vielä päälle 3 vartin matka miehistökuljetuksella tänne hotellille. Siinä oli aika väsynyttä porukkaa, mutta ei ihmekään. Suomessa kello 9.45. Eli koko yö tehtiin taas hommia ja täällähän kello on 15.45. Eli iltapäivä, mutta aivan pakko mennä nukkumaan kyllä. Kolmen tunnin unet alla ja kello on täällä 8 illalla. Nyt lähdetään kollegan kanssa syömään. Tää ehkä nyt ollutkaan kaikista fiksuin ajatus nukkua tossa, koska nyt kun nukuisin 3 tuntia ja kattelin tossa muutamia kauppoja, missä olisin halunnut käydä, niin nämä menee täällä jo 8 illalla kiinni, joten niihin ei ehdi nytten, mutta ei mitään. Varmaan yöllä sitten käyn salilla ja kaupungilla kattoo tyhjää Tokioa ja sitten aamulla aikaisin liikenteeseen. Ehittiin vielä kollegan kanssa tämmöiseen liukuhihnasushipaikkaan, siitä vihreätä teetä. Tää oli ehkä ihan pikkasen muita ketjupaikkoja kalliimpi paikka. Tossa ihan hyvin sai syötyä ja limua kylkeen niin 23 €. Täällä usein laitetaan riisin ja kalan väliin se wasabi ja me pyydettiin vähän lisää ja sehän potkii niin kuin kuvasta näkyy. Tupa ja Las Palmas oli peräkkäin. Nyt on kyllä aikaerot ja aikataulut myrkkyä. Kello täällä 2:30 yöllä. Nukuin tuossa taas pätkässä 1,5 tuntia. Eli Suomessahan kello on niinku 23:30 ja ei vaan niinku yöuni tuu tähän aikaan. Mutta nyt mulla on kaikkein aikojen mahdollisuus lähteä tästä katsomaan, miltä Tokio näyttää keskellä yötä. Nyt on siis keskiviikkoyö. Takseja on paljon liikenteessä ja muutama koditon. Ei täällä paljon ole verrattuna vaikka jenkkeihin, mutta tossa niitä nukkuu tän kadun varrella pressuilla peitettyinä. Julkisesti ei täälläkään kulje 247, eli tossa yhden aikaa on niin kuin viimeinen juna mennyt ja seuraava lähtee sitten tossa vähän aamu 5, eli vaikka onkin tämmönen iso miljoonakaupunki, niin ei oo 247 meiningit. Muutaman semmosen random faktan luin Japanista, eli täällä ihmiset ei kävele punaisia valoja päin, joten en harrasta sitä nyt tässäkään keskellä yötä, vaikka täällä ei ketään tuu. Mutta toinen Japani faktahan on sellainen, että täällä ei ole roskiksia. Tarkoittaako se, että täällä on sotkusta, likasta? Ei, päinvastoin. Japanilaiset vie roskat mukanaan kotiin. Tässä on muuten taas näitä kodittomien asutuksia, eli kyllä näitä löytyy. 5 kilsaa tosiaan kävelymatkaa tonne. En aio kävellä koko matkaa, vaan katsotaan, mitä tosta pitäisi nurkan takaa löytyä. Mä ajattelin, että täällä olisi kylmä, mutta on tämmönen hieman kostea ja 16 astetta lämmintä ja nyt tällä paitatakilla on jopa vähän kuuma. Sieltä se löytyy pimeästä nurkasta siististi pysäköitynä. Kaikkea sitä tekeekin. 3 aikaa yöllä Tokiossa ajelee skuutilla ja mä olin tossa aikaisemmin itse sanomassa, että on hyvät pyörätiemerkinnät ja no sitten kun käännyin seuraavalle tielle, niin ei ole mitään ja tossa appissa luki, että jalkakäytävällä ei tulisi ajaa nyt sitten tässä autotiellä, että onneksi ei ole ruuhkaa.
Ja ehkä sai siihen pienen hiljaisen varmistuksen, että onko oikein ajaa tässä, kun tuossa äskeisessä risteyksessä oli 2 polkupyöräpoliisia. Kattovat vaan menoa, mutta eivät pysäyttäneet, eli todettakoon, että tässä varmaan saa ajaa. No nyt tuli pikkukaduilta näkyviin vähän enemmän valoa. Ollaan kohta pelipaikalla. Pitää vielä etsiä parkkipaikka tälle laitteelle ja sitten käydään katsoa. Kyllä tuossa näytti olevan jotain meininkiä, pientä yöelämää tuommoisessa pikkubaarissa. Oli ihan tunnelmallisen näköinen paikka. $210 jeniä. Sehän tekee alle 1,5 euroa. Täällä ei jätetä potkulautoja pitkin katua, vaan tää on tämmönen viimeinen nurkka, 3 paikkaa, mitä on. Ja sit kävellään takas tonne ihmisten ilmoille. Japanille tyypillisiä automaatteja. Sitten näköjään Ikea. Kyseessä siis Shibuya Crossing ja tää on päivällä aivan tupaten täynnä porukkaa. Ja nyt sain yksinään kävellä. Tää Shibuya Crossing on siis yksi maailman tunnetuimmista suojateistä. Tässä kaikki valot menee samaan aikaan punaisiksi autoille ja tässä menee niinku arviolta 1000–3000 ihmistä samaan aikaan tien yli per valojen vaihto. Tulipahan todettua, että ei tää kaupunki nuku. Täytyy tulla päivän katsomaan vielä uudestaan, että kuinka ruuhkainen paikka tää oikein on. Tää ei kerro vielä mitään. Kello on 5 aamulla. Mä oon melkein hotellilla. Ja 6 alkas aamupala. Vähän vielä mietin, että meenkö aamupalalle ekaksi vai meenkö nukkumaan hetkeksi. Mutta katsotaan. Ei välttämättä uni tuu, kun tossa vetäsin kahvin justiinsa. Mut tää on ihan älyttömän makea kaupunki. Tässä on nyt ihan oma tunnelmansa tietysti tälleen keskellä yötä. Ei näe sitä ihmisvilinää ja näin poispäin, mutta tykkää tosi paljon. Taas on tunti nukuttu, aamupalan jälkeen otettu pikkulepo. Ei meinannut tulla heti uni. Otetaan se mitä pystytään. Ja nyt lähdetään Sakura-kierrokselle. Eli lähdetään katsoa, miten kirsikkapuut kukkii Tokiossa. Paras kukinta tosiaan kestää noin viikon ja se on just nyt. Ja hei taas, iso kiitos kaikista viesteistä ja kommenteista, mitä olette laittanut. Ne lämmittää aina tosi paljon mieltä ja nyt varsinkin tullut lähiaikoina tosi paljon
kivaa viestiä. En olisi niin kuin uskonut, että suomalaiset edes laittaa näin paljon viestiä tuntemattomalle. Mutta kiva, että sisältö antaa teille jotain ja viihdyttää ja mulle tää on kivaa hommaa tehdä, niin saa siitä motivaatio tehdä lisää näitä. Eli nyt ollaan tämmöisessä puistossa. Tänne maksoi 500 jeniä sisään, eli 2,80 € about. Muuten löytyy roskakoritkin. Tossa oli tosiaan pitkä lippujono, mutta mä latasin tuohon puhelimeen Apple Wallettiin tommosen Pasmon digitaalisen kortin, mihin mä latasin sitten 1000 jeniä ja sitten pääsi jonoista ohi. Tosiaan tälleen keskiviikko aamuun kello 10, niin on paljon porukkaa. Ja näistä termeistä vielä, eli sakura, sehän tarkoittaa näitä itse kirsikan kukkia. Ja sitten hanami on taas se termi tälle kirsikan kukkien katselulle, eli tämän niin kuin tavan viettämiselle. Eli nämä ihmiset viettää hanamia, ketkä istuu tuolla piknikvilteillä ja nauttii tästä sakurasta. Kello tulee täällä 12:30 iltapäivällä ja eiköhän se ole seuraavaan kahvin aika. Täältä pitäisi löytyä gluteenittomia tuotteita. Käydään katsoa. Otin sitten 3, kun en osannut päättää. En olisi tarvinnut kyllä niin montaa, mutta otin ne mukaan ja sieltä ei saanut kahvia, sinne ei voinut jäädä syömään, joten nyt lähdetään jostain muualta etsimään kahvia. Ehkä vähän tekee mieli myös ruokaa, mutta katsotaan, jos löytyy joku kiva paikka. Eikö se ole ok, jos ei salille, niin voi vetää tommosen donitsin. Sehän pisti kelin täällä näin sateeksi ja tässä olisi lounaspaikka. Vähän näyttäisi olevan jono. Katsotaan, päästäänkö sisään. Se oli kyllä ehdottomasti parasta sushi, mitä on syönyt täällä tähän mennessä. Oli se myös kallein ehkä about tuplahintaista eiliseen verrattuna. Varsinkin ketjuravintoloihin verrattuna niin ehkä 3 kertaa kalliimpaa, mutta oli on point. Ja tosiaan jonottelin sinne semmosen ehkä 25 minuuttia ja nyt näyttää olevan vielä pidempi jono. Ehkä ton jonotuslaitteen mukaan noin vähän vajaa tunti. Nyt sitten jonottelenkin seuraavaksi tämmöiseen vintage-kauppaan. Ja torille. Ei siinä. Matka jatkuu muutamiin muihin vintage-kauppoihin. Jenin kurssihan verrattuna euroon on tällä hetkellä meidän kannalta oikein suotuisa. Eli nyt on mahdollista Japanissa tehdä löytöjä oikein hyvillä hinnoilla. Täällä on tosi paljon aitoa laadukasta kamaa myynnissä. Ja onhan näille hinnat löydetty, ei ole mitään kirpparihintoja silti.
Löytyi jotain tällä kertaa itsellekin. Tämmönen Amin alpakkaneule hyvässä kunnossa. Ja kelloharrastajien on varsinkin hyvä tehdä täältä löytöjä. Shinjuku kissa naukuu, aika palata hotellille. Nyt on pitkä päivä kaupungilla takana. Tässä on tullut 23 000 askelta tähän mennessä, eli joku 15 kilsaa. Meinasin sen unohtaa kertoa, mitä viime videolla mainitsin, että kävin Kittilässä. Että jos siitä projektista tulee jotain, niin kerron teille. Ja nyt on syytä kertoa. Eli kävin katsomassa siellä mökkiä ja nyt on mökkikaupat sitten varmistunut. Eli mulla alkaa siellä tuossa noin kuukauden päästä pieni remontti, jonka jälkeen siitä tulee meidän perheelle mökki käyttöön ja pääsääntöisesti kuitenkin sijoitukseen. Siinä on paljon tekemistä. Täytyy tehdä remppa, lattia ja keittiöt ja nettisivut, hoitaa sinne siivousfirmaa ja muuta. Nyt ei varmasti kesällä ole tarkoitus saada sitä vuokrausta rullaamaan, mutta tuosta sitten ensi syksystä eteenpäin ja talvikausi tietysti prime timea. Mutta syy minkä takia kerron siitä teille on, että aion dokumentoida hieman tämän projektin kulkua näissä videoissa ja päästä näkemään minkälainen mökki kyseessä. Näin ollaan taas Hanedan kentällä. Sade vaan yltyy. Meidän reitti kulkee taas tuolta pohjoisen kautta. Siellä on paremmat tuulet. Tossa oli melko alkumatkasta aikamoista rytkytystä. Me pyritään aina minimoimaan nämä turbulenssit, sillä eihän se mukavaa tietysti siellä takana ole. Mutta esimerkiksi tässä oli sen verran laajalla rintamalla epävakaata säätä, että ei tossa ollut ihan kauheasti tehtävissä. Niin se vaan nopeasti keli rauhoittui ja pääsin syömään. Ja kohti pohjoista lentäessä auringon kajastus alkoi sieltä jo näkyä. Sitten taas välillä tauolla, ennen kuin oltiinkin sitten Pohjoisnavalla. Ja tällä sieltä näyttää. Ei siellä paljon mitään ole, mutta silti näitä maisemia jaksaa kyllä ihailla. Tiesitkö muuten, että tässä meidän tarjotinpöydän alla on tämmönen ihan kokonainen PC-näppäimistö? Auringon nousu on vaihtunut kuutamoksi. Ja taas lentoruokakornerin vuoro, tämmöstä Japanista. Tässä ollaan jo Suomen ilmatilassa. Kerro ihmeessä, jos tunnistat ton kaupungin tuossa vasemmalla. Liuutaan kovaa vauhtia alaspäin ja lähestytään 10 000 jalkaa. Seuraavat klipit sitten portilta. Näin, koneet kiinni ja lento kirjoihin ja kansiin. Etuajassa oltiin vähäsen. Mahtava aika lopettaa työpäivä. Mä painelin tosta aivan suoraan junalle ja sieltä keskustaan.
Kylmähän täällä on. Ei oo kovin lämmin kevät vielä. Kello on 6:10 aamulla. Nyt kotiin. Se oli taas sellainen 14-tuntinen. Kiitti, että olitte matkassa. Ei muuta kuin ensi kertaa.